Moi! Moro, mulla on kamera. Mä enkä tuu kattomaan mitä huilikaanit tää tekee. Vittu kun se on rypönytkin niin, et sillä on satana kädet kaikki. Tuli heitätty, että Petti Jarru polkemme sokkaperkelen. Sä toi vetää pannut. No, mutta mikä on nyt ideana? Totta kai se kolmio piti. Tää on keula voimakkaamaan. Totta kai se piti ottaa... No niin, vankis on toi kolmio. Niin on. Täällä on tää herkku 26 keihille. Joo, no piti tulla kattomaan, kun... Joo, mä... otas toi saatanan yksi ruuvi tosta auki perkele, mä en sitä saa, koska se on niin tiukka. Joo, otetaan. Katsotaan tää tilanne ensin katsaus. Täällä löytyy kaikkea ostia. Onks tästä nyt sitten, eihän sun vittu jarrukahvaka... Se on poikki, mut ei sille... Tähän kävis Kiinaskopan kahva. Mulla ois tuolla hallissa. Siinä on turbokitti PVC. Joo. Voititaks toi mänkkä? Vittu, jos kysit, ei se ole... Käy! Pääs nyt mun näyttelypeliä, siellä se kyllä. Monster. Kato, monsteri on täällä, nyt tuli vähän valoa, tai siis... Täällä ei oo oikein valoa, mutta... Vedäs pihalle ihan huvikseen, näytetään katsojille. Se on ollut Kalhajon Carsoulussa. On ollut. Tää on vähän likainen, mä en oo jaksanut oikein puunailla tätä täällä. Tuo sit valoa, niin näytetään. Tää on vähän vaiheessa, kato nyt vielä. No eihän sit paljon puutu kuin moottori ja ketjut. Niin. Takaharukka on niin perkeleesti. Kyllä. Kyllä se hyvältä. Tässä on kato moottorikelkan tappokatkas. Niin, sulla kyllä kannattais olla. Tossa se on. Niin kannattaisi olla. Niin kannattaa. Ei mitään, ruotaa toi irti tosta noin ja laitetaan se tonne. Kyllä. Toi meillä menee 120. Mm-hmm. 120 kulkee, nokka nousee kaasusta. Video voi tulla katsojille, kun on keula kiinni. No, katsotaan sitä sitten, mutta vaihdetaan nyt toi keulan ekaksi. Siitä voi joku ostaa kirvellisen rungon, riippunut ihan jos myy. Niin, no tossa toi lifa niin kun... Joo, no ei mitään, ruvetaan vaihtamaan. Katsotaan, palataan sitten taas asiaan.